First we go east. We go west. Eikö jaa, tästä voi klipaatakin. Tuosta noin. Ei! Sen sijaan, että mä antaisin se ampua mua tai tehdä mitään pahaa, niin mä mieluummin vaan kuljen tästä näin ja... Ei vittu! Go, Fox! Tää on mulle paljon helpompaa, kun nuo mähisee tossa keskenään, niin... Mä menin tästä. Jatkakaa vaan. Kun en tajua, miten oli noin saatanan vaikea. No niin. Uusi save. Oho. Onneksi otin se uusi saven tuo. Ois voinut vähän vituuttaa, jos ei olisi ollut. Kun meni niin kauan päästä tänne asti. Aattele sä. Yes. Yes, we are in the corner now. New save. Selvisi. Ei. Ei vittu. No, onneksi tossa on save. Ei sitten. Tuo keki ottaminen tuolta glitchaamalla on varmaan kaikista vaikeinta ikinä. Nyt vois harjoitella tätä table glitchiä. Ei vittu. No, mitä?
Glitchasin sitten seinän läpi. No niin, tipu sinne väliin. Ei sitten. En tajua miten se on noin saatana vaikeaa meikällä. Ota se. Ei! No niin, nyt se kekki. Voi kyllä. Vielä kun päästään hengissä täältä pois, niin on jo kunnuu. Mä kokeilen ihan vaan semmoista, että... ei, ei, ei. Mä en tajua, mikä tässä table-hommassa nyt on niin hankalaa. Koska niinku... Tästä mä menin viimekskin. Ei ollut näin hankalaa. Mäpä nopeaa käyn internetissä tutkimassa tuota. Okei. Okay. Päässyt siihen teikkeen kottaa. No niin, pääseehän täältäkin. No niin. Yeah! Vihdoin. Jäätävä säätö siinä oli, mutta... Nyt se toimii. Me päästään virallisesti eteenpäin speedrunissa. Ja tää on se virallinen juomataukohetki.